Mä tosiaan siis kävin 157 ja sieltä mä ostin tosiaan yhden paidan. Mä testasin siellä kaupassa yksiä housuja, mutta niistä ei ollut mun kokoa, niin sit mä en niinku ostanut sitä. Mutta mä oon niin innoissani tästä, koska mä oon unelmoinut tämmöisestä tosi pitkään. Ja tää niinku oli luotu mulle, tää oli niinku tosi hyvä. Tää niinku tuntui tosi hyvältä mun päällä ja silleen. Okei, eli mä ostin tosiaan siis 157. Niin mä ostin tämmösen neuleen. Niin tämmönen. Ja siis tää on niin ihana. Mä oon oikeesti haaveillut tämmöstä ihan sikana. Mutta siis mä ostin tällaisen. Ja siis tää on vaan niin ihana. Kun mä testasin tätä, mä olin silleen, okei, tää on mulle. Ja siis tää on niin ihana. Mä voin näyttää tämän vielä mun päällä. Mut tää oli oikeesti niin ihana. Okei, tässä tää paita on tosiaan siis päällä. Ja siis tää on vaan niin ihana oikeesti. Eli tässä on siis tämmönen niinkun, mä en tiedä niinku mikä tää on silleen nimeltään, mutta tässä on siis joku tämmönen niinku kohta, mikä menee niinku tälleen tähän niinku ylitte. Tälleen. Niin siis tää on vaan niinku niin kiva. Joo. Niin mä ostin tosiaan siis tämmösen. Ja tää maksoi siis 20 €. Tai no oikeastaan 15 €, koska mä olin klubilainen, niin mä sain 5 € alennusta. Mutta siis 20-15 €. Joo. Eli ei paha hintainen. Mut siis tämmönen. Tää on niin hyvä. Okei, mä kuvaan nyt tän lopun tässä tää paita päällä. Mutta siis tässä oli tosiaan kaikki mun ostokset. Ja mä itse asiassa ostin, tai siis oikeastaan mä en ostanut, mutta siis mulle ostettiin myös sushia. Mutta mä söin sen jo. Et joo. Se oli niin hyvää. Sushi on niinku, se on hyvää. Tai siis se on tosi hyvää. Mutta siis joo, tässä oli mun ostokset. Kiitos kun katsoit. Heippa!